Morjesta. Mä esittelen teille seuraavaksi tommoisen luolalentelypelin, joka tuli tehtyä koulun ohjelmointikurssilla kotitehtävänä. Ja pidemmittä puheitta mä käynnistän ton pelin ja se näyttää tältä. Eli tää on tämmönen vektorigrafiikkoja käyttävä luolalentelypeli, jossa on hyvin yksinkertaiset kontrollit. Elikkä jos mä painan näppäimistön oikeaa nappia, niin se käynnistää tuon oikeanpuolimmaisen moottorin. Ja kun mä painan vasenta nappia, niin se käynnistää vasemmanpuolimmaisen. Kun mä painan molempia, niin se käynnistää molemmat tietysti. Ja tässä kuuluu mennä ylöspäin tässä luolastossa. Ja pitää pyrkiä tonne maaliin. Ja siis aivan tonne huipulle. Ja tää peli on tehty libgdx frameworkilla ja tää fysiikkamoottori on Box 2D. Ja peli itsessään on hyvin simppeli. Ja mutta tästä tuli aika tämmönen miellyttävä, pelattava ja graafisella ilmeeltään ainakin omaa silmää miellyttävä. Mutta niin, tämmönen peli. Ei siinä kummempaa. Ei oo mitään teknistä kikkailua erityisen paljon. Mutta anyways, tämmönen kotitehtävä tuli tehtyä ja mä lopetan tämän lähetyksen tähän ja kiitän ajastanne.